Joo, tänään menossa ihan just haastattelemaan tuohon Ravi Janneen, tuohon Haminan konditoria Huominan tiloihin, niin kysellään vähän, että mitä Jannelle kuuluu ja miten hänen urapolku on kulkenut tähän päivään, niin mennään morjestaan. Janne on mun vanha hyvä ystävä tuolta nuoruusvuosilta, mutta nyt ei ole moniin vuosiin nähty, niin varmaan tulee mukava ja rento haastattelu. No moi! Kiva nähdä pitkästä aikaa. Kakkuakin on vielä vähän hyvä. Jäljellä. Tippa meidän syötyä. Mutta tässä ollaan jo alustavasti niin paljon höpötelty, että enkä meillä jää enää mitään juttua. Niinpä. No ei vain sitä. Meillä jää aina juttua. Vetää alusta uudestaan se kaikki. Mä tulin tänään haastattelemaan konditoria Huovilaan tänne Haminaan. Ravi Jannea, mun vanhaa ystävää tuolta nuoruusvuosilta. Nyt on aikaa kulunut välissä paljon, niin tultiin vähän kelaamaan, että mitä tässä on kaikkea välissä ehtinyt tapahtua. Onhan siitä muutama kesä heilahtava, kun ollaan yöllä hiippailtu vanhemmilta salaa. Ai niin, sä et ollut. Se oli ollut. Niin, että sä et oo ollut siinä hommassa silloin mukana siellä. En ollut. Mehän jäätiin siis kiinni mun vanhemmille siitä, kun me niiden lapsuuden kavereiden kanssa hypättiin ikkunasta yöllä kylille. Ja tota niin, oli niin pölyinen toi ikkunalauta, niin sinne jäi pienet varpaanjäljet. Me oltiin siis alaikäisiä silloin ja se oli aika, siitä tuli aikamoinen sanominen sit, kun siitä jäätiin kiinni. Säättekö kotiaresti? Joo. Niin siihen aikaan saa. Joo, siinä sanotaan, että ihan koko paketti siihen aikaan. Siihen pakettiin kuuluu muutakin kuin pelkästään kotiaresti, mutta niin joo, mutta se on tota ihan ansaittua, niinpä. Eikä niistä mitään. Elikkä silloin sä asuit ainakin, oliko se uudessa summassa vai vanhan summan puolella? Uudessa summassa, joo. Eli haminalainen, joo. Ja edelleenkin ilmeisesti oot haminalainen. Joo, kyllä, olen vaan nyt tullut tänne niinku kirkolle tai kylille. Siin city, joo. Tää on ihana paikka, ihana kaupunki. Silloin lapsuus oli kiva asua täällä ja elellä ja silloin oli vähän erilaiset ajat. Ei ollut kännyköiden pahaa maailmaa ja aina kokoonnuttiin torille. Ja mä muistin, että sä oot niin äidinen naisten iästä ei saanut puhua. Niin. Mä muistin, että sä näytät vieläkin niin nuorelta. Oi kiitos. Niin, on lapsen mieli niin vanhen. Niin. No niin, ja sä oot sinäkin. Et sielläkään vanhettuu kyllä niistä. Kiitos. Mut hei, mennään asiaan. Elikkä, miksi vielä lähdin sua haastattelemaan niin ja kyselemään, niin siitä se ajatus lähti, koska suurin osa varmaan muistaa Janne niin kuin McDonald'sin, oliko se eurojuustomainoksesta? Kyllä, joo. Iso kampanja. Ja se oli ihan mieletön hitti. Mä muistan, että siitä vähän niin kuin heitettiin jo silleen, että sua ehkä välillä vissiin jo vähän ärsyttikin, kun jengi oli, no se oli eurojuusto-Janne. Mä voin sanoa sen oman näkemyksen siihen niin, että se kyllä mulle ammattimaisesti pohjustettiin, mutta mä en välttämättä itse tiennyt sitä, niin kuin sitä nälkäisenä. Silloin jonkin verran nuorempana kaverina niin lähti tällaiseen hommaan mukaan, mutta se että he kyllä sanovat sen ihan, että tästä tulee iso tästä kampanjasta, mutta ja tosi iso. Ja muistaakseni käytettiin sellaista vertauskuvaa, että tästä tulee suunnilleen saman verran näyttöjä kuin K-kaupan väiskistä 80-luvulla. Ja me ajattelin, että mahtava joo, kiva juttu. Ja no tietysti no, palkka oli hyvä, ja mutta tota niin sitä niin kuin siis näyteltiin about 7 vuoden ajan. Muistasin. Se oli niin pitkä. Mä joo, no sehän tietysti, sitähän tietysti kuvattiin muutama spotti vuodessa 3 sille, kun se, eihän se niin kuin koko sitä 7 vuotta näyttelijää työllistä, vaan siis niinpä ihan vaan kuvaus. Niin, mutta et sä pyörit kelkkarissa niin kauan. Joo, kyllä. Ja sitten siinä oli tosi paljon niitä näyttökertoja, koska se oli niin kuin tämä Sämpylä-firma Suomen osasto, niin työnsi ihan joka kanavalle. Aivan. No, kato, nyt minä varoin sitä sanomista, mä sanottiin jos Mäkkärin sanaa saa käyttää ihan varmasti. Joo. Mutta kuitenkin. Mutta siitä on nyt sitten aikaa, eli milloin se ajan jakso on ollut, milloin se pyöri siellä telkkarissa? Muistatko yhtään sitä? Olisikohan se niin kuin jostain 2009 ja 2016 niin, varmaan joo viimeiset joo. No, kerrat sitten on joo sitä näytelty. Joo. Tai ja näytetty. Niin. Ja sitten toinen, mä en tiedä liittyykö nämä mitenkään toisiinsa, niin sitten tuli se
sun tota, iso elokuva, eli Kulman pojat. Niin, niin oli... mä olin siinä sellaisessa niin kuin sivuosassa, mutta avain, no avainroolihan niin. Se, joo joo, ja kato, näyttelijä kuuluu aina vähätellä. Niin, mutta niin. Se oli oikeasti, se oli hyvä leppa, ja jotenkin niin kuin, mä näen kyllä niin kuin sut siinä niin kuin omassa persoonassa, että sä oot tällään niin kuin hauska hahmo. Niin, niin, kyllä, kyllä, joo, kyllä, pyöräytin mä silmiä. Joo joo, no ei se niinku en mä joo mä ajattelin ehkä liian pitkälle, että mä nyt niinku sen hahmon kaltainen omasta mielestä muuten ole, mutta nyt niin no tietysti komedia. Niin, niin, siis komedia. Komedia hahmona kyllä, ja sitten ehkä siinä elokuvassahan siinä oli sellainen vähän syvempikin tarkoitus sillä hahmolla, koska se vaikka se oli niin kuin tavallaanhan daiju ja tyhmä, eikä se niin kuin ollut samalla aaltopituudella kuin nämä, tämä komentaja ja nää, niin se kuitenkin teki omia ratkaisuja. Joo. Ja siinä vähän niin kuin pohjustetaan sitä, että miten tällainen vainostaminen ja kiusaamiskulttuurin kautta kuitenkin sitten on ihmisen hyvä tehdä omia päätöksiä, ja sen takiahan mä kovasti toivoisin, että nythän siitä pitäisi tehdä jatko-osa, mutta se ei tainnut menestyä niin paljon, että kannattaisi. Jos ei sitten pitäisi tuoda niin kuin sit vanhaa leffaa uudelleen esille taas. Niin, sitten, tai että missä he ovat nyt. Aivan, niin, niin totta, kyllä. Mutta sehän on valittu opetusmateriaaliksi, se oli lukioissa ja yläasteella ainakin jostakin iästä. Tietysti se, että siinä on tosi... Ja tarkoituksella tosi rivolla tekstillä ja tosi kovalla kädellä niin kuin tehty se tietyllä tavalla se oma musta huumorinsa siihen juttuun. Niin en tiedä, että miten se nykypäivänä sitten istuu järjestelmään, mutta toisaalta sitten minusta olisi ihan tervettä palata ehkä pikkasen jossain kohdassa sinne taaksepäinkin. Ja sitten jos ajatellaan, että silloin kun me ollaan oltu yläasteella, me on katsottu, oliko se Arto Paasilinnan Jäniksen vuotta, niin kuin vaikka kuinka kauan. Niin. Ja en mä tiedä, istuiko sekään niin kuin kaikkien sen ajan juttuihin. Mun mielestä meille näytettiin Stanley Kubrickin Kellopeli Appelsiini. Okei, no ei sekään oikein istu. Joo. Mutta. Se on hieno elokuva. Oh, on kyllä, mutta tota niin. Aika raju. Se väkisin valveilla pitäminen sun muuta, niin jäi silloin nuoreen mieleen. Joo. Se on raju, mäkin olen nähnyt sen. Joo. Mut joo, niin liittyykö nämä niinku mitenkään toisiinsa? Elikkä miten sä päädyit siihen elokuvaan ja miten sinne Mäkkärin? Eli olit sä jossain listoilla vai pongattiinko sut jostain? Miten niin mä alun pitäenhän mä niinku Haminan teatterilta sain yhdeltä Tuulikki-nimiseltä Tuulikki Kankaanpää nimiseltä helsinkiläiseltä loistavalta teatteriohjaajalta. Joo. Vinkin, että Helsingissä toimii tällaisia. Mä siinä vaiheessa tietysti olin jo miettinyt joskus nuorempana teatterikouluja sun muuta ja tällaisia, mutta koska mä oon ihan oikeesti nyt, tän ikäisenä olen jo täysin varma, mä oon Haminan jäpä, ja se siitä ei mitään muuttamisia mihinkään. No älä koskaan sano, ei koskaan, mutta hetkellisesti voi. Joka tapauksessa niin tää Tuulikkihan mut niihin roolituspalveluhommeihin niin kun muilutti. Okay. Ja sitten sitä kautta mä sain sen roolin ensin R-kioskin mainokseen. Sitä mä en muista. Missä se oli sellainen hassun hauska Keijo-niminen hahmo, mikä kuvitteli koko ajan olevansa isompi nyrkkeilijä. Niin kuin mitä se oikeasti on. Ja se, mut se siitä taustasta, mutta siinä oli sama tuotantoyhtiö kuin sitten tässä tulevassa McDonald's-projektissa. Virpion Markus ja Also Starring oli sellainen firma, nyt tätä kyseistä firmaa, legendaarista mainosfirmaa ei enää ole, mutta ihmiset sieltä toimivat alalla kuitenkin toisin, niin sitä kautta sitten tuli se Markuksen kanssa tällainen niin kuin ystävyyssuhde rakentunut, mikä on voimissa ihan viimeksi tänä aamuna ollaan kirjoiteltu sellaista vanhempien miesten kuntoilujumppajuttu. No niin. Mutta mut sieltä kautta. Joo, siinä tuli sitten kaikenlaisia tällaisia Finkinon leffalippumainoshomma, missä mä olin sitten. Se oli se ensimmäinen kerta, kun mä olin televisiokameran edessä niin kuin alasti. Okei. Okay. Mutta tää oli tällainen Finkinon mainos, missä mun esittämä Happo. Okei. Ton voi leikkaa pois. Joo.
Se oli vähän sitä nuoruushommaa ehkä siellä. Sen takia sua naurattaa niin kovasti. Että... No mutta eihän se siihen nuoruuteen vähän niin kauhean väärin mennä. Niin, niin. Ja joka tapauksessa niin mä siinä hyppäsin sitten tuolla Vantaan suunnalla jossakin sotilasalueella mereen ja tein niin kuin pommin. Mun hahmo tuli saunasta ja tein pommin ja sitten se leikattiin niin, että siihen samaan kohtaan, mihin mä hyppäsin, niin sitten asennettiin tällainen joku syvyyspommi tai tällainen. Joo. Mä en tiedä armeijan juttuja, joo, mutta tälleen, niin sitten siitä tuli niin kuin sellainen vatam, iso. Ja se oli vaan niin kuin, siinä työssä oli haasteena se alastin oleminen kuvausryhmän edessä, mutta lopputuloksessa ei näkynyt sitten kuin paljat pakarat eikä. Siellä oli samaan aikaan tekemässä nuori mies Jaakko Kajan kesäduuninaan. Hän oli jonkunlaisessa työtehtävässä myös siinä kuvausryhmässä, mutta hän teki myös sellaista omaan koulutukseen niin kuin tällaista lopputyötä. Hän on sitten sen jälkeen hän on kirjoittanut paljon salkkareita ja käsikirjoittajana toiminut. Ja muun muassa sitten Airaksisen Tepon kanssa kirjoitti tämän Kulmanpojat käsikirjoituksen. Sieltä kautta se meni niin kuin tämä homma. Hän siis haastatteli ruokatauolla sen syvyyspommi Finkino mainoskuvauksen aikana mua. Vähän tällainen samanlainen juttu, mutta siinä kohdassa vaan mä selittelin omasta sahamieshistoriasta ja elämästä harrastajateatterissa ja näin päin pois. Niin joo, ja sitten, eli niin kerro. Niin se... Se sitten aiheutti sen, että Tipi ja Jaakko sitten oli tekemässä lopputyötä koulusta. Ja he olivat tekemässä sellaista alun pitäen lyhyt elokuvaa nimeltä, mun mielestä se oli siinä kohdassa jo nimeltä Kulmanpojat. Okay. Neljästä yli-ikäisestä tai tällaisesta, miten se nyt sanotaan? Pikkukylän paskan jalkapallojoukkueen kannattajista, mitkä on vähän jäänyt kiinni siihen lapsuuden kaveripiiriin. Se on sama juttu kuin se, mikä meillä oli, se, mutta se niin kuin normaalisti se homma erkaantuu vähän aikaisemmin kuin tästä Kulmanpoikien tapauksessa, että ne on vielä ja sitten yli kolmekymppisenä. Tai no eihän minä olin niin kuin yli kolmekymppinen, siinä muuthan oli vielä vähän nuorempia, mutta joka tapauksessa minusta siitä aistii sen, että eiköhän noilla kavereilla olisi jo aika. Ja sittenhän se siinä lopussa tapahtuu, niin se erkaantuminen siitä lapsuudesta. Ei ehkä just tämän mun hahmon kohdalla, niin Sarttila ei ehkä erkaannut koskaan mistään, mutta... tai toisaalta sitähän ei voi tietää, sehän voisi ollakin loppujen lopuksi sellainen piilotettu nero. Ja jos siitä tehdään jatko-osa, niin sehän voisi ollakin. No, pitäisi löytyä jostain. Aiku tulisikin. Niin. Pitäisi löytyä jostain ihminen, kuka osaisi sellaisen kirjoittaa tai haluaisi tehdä sitä. Samat hahmot ja vanhempana, että mitä siinä välissä on tapahtunut. Sehän olisi mielenkiintoista. Nimeltä mainitsematon merkittävä suomalainen tuottaja oli käynyt opettamassa näitä nuoria miehiä siellä koululla. Sen lyhyt elokuvan nähnyt sitten sen suunnitelman siitä ja tämä hommahan puolessa vuodessa meni jotenkin niin päin, että sitten tämä Mr. Airaksinen soitti mulle, että nyt mä olin Veistosaalla silloin vielä remppajätkänä ja mä muistan vieläkin paikan, missä mä olin viemässä metallijäten lavalle jotakin rojuja. Mä muistan sen ihan kuvatarkasti sen, kun silloiseen NMT-puhelimeen, no ei vissiin enää NMT:tä ollut, mutta kuitenkin sellainen matopelilaatikko soi ja katoin, että Teppo Airaksinen, sitten mä tere mitä ukkoni tarvaa mitä on nyt käynyt, niin sitten hän sanoi, että ne haluaisi tehdä tästä pitkän elokuvan. Oletko vielä kiinnostunut paksun pojan roolista Mr. Sarttilasta? Joo. Eihän. Mä en sitä kauan siinä miettinyt. Muistan, että hän sanoi, että tässä olisi yhä edelleen sellainen, että menee vähän astetta hankalammaksi tämä alaston homma, mutta pystytkö juoksemaan jalkapallokentän läpi ilman rihman kiertämää ja sillä lailla, että se näkyy sitten lopputuloksessa.
myöskin se. Ja hän tarjosi siihen vielä sellaista backup-vaihtoehtoa, että joku tällainen pitsinen norsukukkarajuttu sun muuta. Okei. Muistan ihan hyvin itse sanoneen, että eihän se ole sitten viuhahdus. Mm. Että unohdetaan nyt se norsukukkarahomma heti alkuun. Ja tosin siinä vaiheessa mä en tiennyt sitä, että se tarkoittaa sitten niin kuin sateisella Joensuun rantakentällä noin 23 juoksukertaa. Niin, koska se mä muistan, kun se ajeli siellä, oli jonkun golfkärryjen kyydissä ja sieltä vaan kuului se, haha, otetaan vielä toi kulma, haha, ja sitten jossain vaiheessa mä vaan, että eiköhän ne nyt ole jo siellä talletteessa kaikki, mutta kyseessähän on siis todella vanha elokuva, se oli julkaistu vuonna 2012, nuorisolaiset eivät tästä tiedä mitään, mutta se on yhä edelleen vuokrattavana ja tietyllä ihmisryhmällä, niin se on ihan kulttimaineessa, koska se on sellainen kertoo sellaisista tietynlaisista ajoista ja teemoista. Kyllä. Ja se oli hyvä leffa. Suosittelen. No sitten on ollut pieniä piipahduksia aina paljon just tämän kyseisen saman ohjaajan jutuissa, koska alalla ainakin minusta Suomessa jutut menee aika paljon niin, että kun jonkun kanssa on jotain ruvennut tekemään, niin se sitten jatkuu niin pitkälle kuin jatkuu. Niin. Ja tai, aina lisää jotain. Niin, tai sitten ei. Sehän, sitten me ollaankin jo niin kuin ihmisten välisissä kemioissa ja näissä. Että ylipäätänsä niinhän se on monellakin työpaikalla. Et eihän se nyt vaan pelkästään koske tätä tällaista viihdeteollisuutta tai tällä, miksi nyt sanotaan, AV-ala-juttuja. Niin. Samalla tavallahan se on, en mä tiedä, toivottavasti en raapaise nyt mitään herkkää paikkaa, mutta minustahan kyseessä on asiakaspalvelu siinä, missä monet muutkin alat. Että, ja haluan tietysti korostaa myös, että tämä on hyvin tärkeä ala Suomessa verotulollisesti, että se alalla on 125 000 työntekijää, jos kaikissa eri jutuissa, että helposti se vaan unohtuu siellä jotkut nykyään hallituksessa istuvat ihmiset niin saattaa käyttää, että se nyt on vaan tätä tällaista kulttuurin tekemistä ja tällaista. Ja kulttuuri on tärkeä. No se on just, mutta että mä tarkoitan, että sitä aina pidetään niin kuin helposti sanotaan sitä kulttuuria, että se on tärkeää sen takia, sen sisällön takia, mutta kyllä sieltä myös tulee verotuloja ja aika isot rahat pyörii niissä jutuissa, että jos niitä pikkasenkin menee ja on, mitä meikäläinenkin pystyy tuolta netin kautta selvittämään, niin on ne sellaisia summoja, että en nyt lähtisi dissailemaan niitä. Niinpä. Me tarvitaan kaikkia toimivia aloja tässä maassa. Mutta joo, siitä sitten, siellä oli pieniä piipahduksia Kotkassa kuvatussa elokuvassa, Leijonasydän Dome Karukosken elokuvassa, ja sitten näitä mainoshommia jatkui siinä sivulla ja näin päin pois, mutta mä olen sitä aina elättänyt oikeasti, niin kuin miten se sanotaan, tällainen, sääntöisesti ihan muuten, kun sitten vasta nyt ihan lähivuosina on tullut sitten niin kuin tietyllä tavalla pääelinkeino tästä alasta. Mutta se on sitten taas toinen juttu, se ei taas suoraan liity tähän näyttelemiseen. Päästään siihen kohtaan, että miten tämä tuli niin kuin tämä ala sitten niin kuin pääsääntöiseksi leipätyöksi, niin ainakin tällä hetkellä se on myöskin sitä niin. Mistä näistä maailmoista tietää, miten nämä menee. Joka tapauksessa mä niin kuin 2020 sain muistaakseni viestin Kotkasta lähtöisin olevalta ystävältäni, kuka toimi myös Kulmanpojat elokuvan leikkaajana, Jussi Rautaniemi. Ja se on paljon kotkalaista vielä tänä päivänäkin, vaikka asuu pääkaupunkiseudulla, mutta Jussi oli saanut vinkin, että Haminassa saatetaan kuvata televisiosarjaa, joka perustuu Antti Tuomaisen erittäin hyvin Euroopassa myyneeseen tällaisen bestseller-jännärikirjaan kuin Mies, joka kuoli. Okei. Okay. Ja me olin siinä vaiheessa jo, kun olin näiden samojen kavereiden kanssa vähän yhdessä sun toisessa jutussa tekemisissä, sitten tehtiin Jussin kanssa harrastajavideoita ja tehtiin ammattijuttuja ja on kaikki tehty, niin sitten tullut juttua, että vähän sen saattaisi kiinnostaa joku muukin duuni tässä alalla.
Joo. Että jos siellä oli, niin sitten vähän niin kuin on, se on helppo sanoa, että jos ei niitä ole niin paljon kuin haluaisi niitä näyttelijän töitä, niin voisinhan minä jotain muutakin tehdä. Mm. Sen takia Jussi siitä mulle vinkkasi. Mä sitten otin yhteyttä siihen porukkaan. Ja nyt tänä päivänä jo edesmennyt legendaarinen suomalainen tuottaja Pauli Pentti oli kaveri, kenen kanssa sitten juttelin. Ja siinä sitten siitä lähti tällainen, että mä sain paikan ensin lavastusosastosta. Joo. Markku Pätilä lavastusosastosta. Ja sitten siinä samalla mä tutustuin myös tähän tämän sarjan pääjärjestäjä Pauli Kairismaa. Ja Pauli on sitten sen kaveri, kenen mä olen sitten tutustunut tässä matkan varrella. Just. Enemmänkin ja hänen kautta sitten duuneja saanut. Se kuvattiin. Minkä tyyppisiä niin kuin töitä sieltä on? No kyse on niin kuin apulaisjärjestäjän hommista. Okay. Että mä toimin tässä Haminan mies, joka kuoli ykköskaudella, myös niin kuin apulaisjärjestäjän toimessa, mutta tai silleen mä olin vaan niin kuin, noin periaatteessa ollut, mä olin sen skouttauksen ajan vaan, eli skouttaaminen tarkoittaa sitä lokaatioiden metsästämistä. Joo. Ja tällaista niin kuin etsimistä, että mulla tipahtelee sähköpostiin käsikirjoitusta ja kaikenlaista juttua, mitä suunnilleen etitään, mitä se voisi olla. Ja sitten, koska nämä kentät oli mulle nämä lepikot ja ihmiset hyvin paljon kaiken tämän muun Haminassa säätämisen suhteen, paljon tuttuja, sitä kautta se oli niin kuin, ja minusta tätä käytetään tällaista juttua ihan muutenkin. Joo. Että ei ne monta kertaa lokaation tällaisessa löytämisessä, niin paikallinen apu on kaikkein parasta ja tärkeintä. Just näin. Siitä se sitten lähti, että mähän olin sitten lavastusosastossa sen projektin muuten, mutta siinä oli sitten Paulin kanssa paljon tekemisissä näiden lokaatioiden suhteen, ja koska olen paikallinen ja hän on pääjärjestäjä, niin siitä se lähti. Ja, siitä on sitten, sen jälkeen on tehty joitakin suomalaisia televisiosarjoja. Joo. Yhdessä. Suunnitelmat tulevastakin on olemassa, ja joo, nyt tässä sehän on sellaista freelancer-tyyppistä toimintaa, että silloin ollaan töissä, kun töitä on, ja sitten kun työ on suoritettu, niin sitten jäämme odottamaan seuraavaa. Että jos on oikein näppärä ja hyvä omalla paikallaan, niin onhan niitä töitä sitten. Mutta niin. Tämä päivä on tiukkaa aikaa ihan kaikella alalla. No sepä se. Niin. Suomessa, niin sen takia se on sellaista. Me ollaan tultu jo siihen ikään, että jännitystä ja kauhua melkein näkee uutisissa enemmän kuin mistä tarvii leffasta käydä. Se on ihan totta. No sitten palataksemme vielä tähän näin, niin sulla on tulossa jotain sieltä elokuvaa. Joo, sitä tässä on näitä. Onko mitään rooleja tulossa? Onko mitään semmoista? No nyt on ihan lähiaikoina. Niistä on aina tällainen, kun niissä on vähän sen sitä, että koska tuotantoyhtiö haluaa aina sitten hallita sitä markkinointia ja kaikkea tällaista, niin sitten se pitäisi olla mulle erikseen sanottu, että on suotavaa puhua tästä. Mutta kun tässä tapauksessa nyt, no ei se nyt varmaan mikään. Se on tällaiseen pohjoiseen sijoittuvan televisiosarjan kakkoskausi. Okei. Niitä on kaksi vaihtoehtoa. Tämä on toinen niistä. Mä sain loistavan roolin, tai siis kun mä tiedän omasta mielestäni sinänsä jo paikkani, minkälaisena näyttelijänä mä toimin parhaimmillani ja näin päin pois. Ja mä oon tähän asti tehnyt tosi paljon niin kuin televisiohommi, tai ne televisiohommat, mitä mulla on ollut, niin niistä tosi iso osa on ollut komediallinen, aika pitkälle karikatyyrimäinen hahmo niin kuin, ja sellainen, mistä on ihan suoraan reaalimaailmaan aika pitkä matka. Ja nyt tämä hahmo on kerrankin
ja sarja sellainen, että se on niin kuin, ei puhuta sellaisesta komediasta, vaan puhutaan draamasta ja puhutaan aika vakavastakin tilanteesta ja tällaisesta, niin mä pääsin niin kuin näyttelemään sellaista ihmistä, mikä oikeasti voisi olla olemassa. Ja... Mahtavaa. Niin, niin se on, itse olen siitä. Onks ja kukapa muu kuin niin. Airaksisen Teppo tietysti sitten tämä mahdollisesti. Oi, niin mitä sitten? Mitäs muuta sä oot nyt sitten? Onks tulossa? Ei, no mähän olen siis teen tällaisen Go On-yhtiöiden kautta myöskin hyllytysjuttuja. Mitä sitä? Elintarvikeketjulle. Ah, oh, okei. Okay. Siis, että mä toimin, etsin itselleni myös muita työmahdollisuuksia ja näin päin pois, että mielelläni tekisin paljon näitä televisioalan niin kun, ja oikeasti haluaisinkin erikoistua tähän apulaisjärjestäjähommaan, enkä vain useasti ihmiset aina ajattelee, että pitää sitten pyrkiä aina eteenpäin ja ylöspäin, että niin kun, pääjärjestäjä kuuluu TV-tuotannossa niin sanottuun HODin, Head of Department, eli se on silloin siellä, missä ovat ohjaajat ja lavastajat, ja niin pääjärjestäjä kuuluu sinne. Ja sitten apulaisjärjestäjä on hänen alaisuudessaan. Ja minun kaltaiselleni ihmiselle saattaa olla parempi, että minä olen enemmän siellä fyysisellä toteuttavalla puolella kuin en päättämässä. Joo. Mä tunnen olevani yhä edelleen niin kuin duunari enemmän kuin sellainen, että pyrkisin. Niin johtaja. Tämä ei tietenkään tarkoita, ettenkö minä olisi valmis johonkin pääosaan näyttelijän töiden suhteen. Mutta ymmärrän sen oikein hyvin, jos on sattuvimpiakin henkilöitä tarjolla. No niin, me ollaan aika hienosti tässä päästy Jannen historian läpileikkaus tällä näyttelijä ja elokuva- ja mainosmies saralla. Niin, jos se toivottavasti se nyt sit on jostakin ihmisestä edes tarpeeksi mielenkiintoista. Niin. Kesää kohtihan tässä mennään tulevaisuudesta, kun ei voi oikein kukaan mitään tietää, että miten tämä maailma rakentuu, mutta eiköhän me ihan positiivisissa merkeissä eteenpäin ihmiskunta päästä tästä eteenpäinkin. Et niin kuin, kiitos kun pyysit haastatteluun. Oli mukava tulla, mukava nähdä sinua, Heppa. Niin, samoin. Sanottiinko me sua heipaksi? Heippa, joo. Niin. Kaikki sanoin. Sano vieläkin. Taitaa olla oliko... Andrea enää ainut. Okei. Joo, sen nimen voi mainita sillä, kun jotkut tietää, kenestä on kysymys. Mutta... Ja kaikki on heippa. Niin, mutta joo. Niin, oli mukava nähdä siis sua pitkästä aikaa ja tälleen. Et ehkä tähän loppuun haluan vielä, tuli just mieleen sellainen asia, niin, että kovastihan minä tässä yritän myös sivussa saada mainostettua tätä kaakonkulmaa. Tuolle alalle. Ja viimeisemmät muutamat vuodethan on ollutkin aikamoista tykitystä sen suhteen, että on tehty, täällä on kuvattu aika paljon TV-sarjoja, Aallonmurtajat, Kotka 10, Mies, joka kuoli. Tuntematonta sotilasta ja vaikka, näitähän on vaikka kuin paljon, ja sitten kaikenlaisia keittiöt kuntoon juttuja, mitä näitä on. Niin tervetuloa vaan nimenomaan kaakonkulmalle kuvaamaan kaikki. Tää on lyhyen matkan päässä. Varmasti löytyy ihan vastaavia puitteita kuin mikä se on se kaupunki, se missä on se Kasmiri laulaa vadelmavedet. Hankoon. Tyydylippu, salko, voo. Niin, kyllä Hamina, Kotka alueelta löytyy ihan varmasti vastaavia paikkoja. Ja kyllä. Ei ainakaan yhtään vaikeampi ole siirtyä tänne. Ei, tää on tosi lyhyt matka. Esimerkiksi Helsingistä siirtyy tänne ja mitä tässä on matkan varrella. Kotka, Hamina, meillä on hienot maaseudut. Niin. Täällä on ihan valtavasti potentiaalia. Positiivisia ihmisiä. Kyllä. Vielä usean kymmenen vuoden ajan, että eivät ole kyllästyneet televisiosirkukseen.
Kyllä. Ja näin päin pois. Ja upea meri löytyy ja hienot hiekkarannat. Että ja tätä kaikkea siis duunataan Kaakon elokuvakomission avustuksella myöskin. Just näin. Terveisiä Sami Ristiniemelle ja Johanna Kuntulle. Ottakaa haltuun. Just näin. Mutta haluan sanoa tässä, että ihana oli sinunkin nähdä pitkästä aikaa. Tästä on niin kauan aikaa, kun on nähty. Niin oli mukava tässä jutella samalla ihan kuulumisetkin. Ja kaikkea hyvää menestystä ja terveyttä ja ihan kaikkea hienoa niin elämässäsi. Ja sieltä se taikasana tuli, se tärkein, se terveys. Sitähän me kaikki toivotaan. Nimenomaan. Jos se vaan riittää, niin sitten kaikki muuhan lillii siinä sivussa. Jos näin tehdään. Yes. Hyvä. Ottakaa kanava seurantaa ja ottakaa myös Jannen kanavat seurantaa, jos Jannella semmosia löytyy. Kyllä sieltä kaikenlaista. Ja kattokaa leffoja. Kiitos. Hyvää kevättä. Moi moi.